teekkareita. Ei pidä sekoittaa ihan kehen vaan teekkareihin. Varmaan samoin asioita itsekin suunnittaisi. Niin. Pitää suunnata JV-ruokalutiskan nappi skillaan teillä. Sieltä päästään kohta kyselemään vähän Näsiporin fiiliksiä, kun saadaan tuoreet koneteekkarit sieltä ulos. No, mitkä on fiilikset? Oliko hauskaa? Joo. Tekisikö mieli mennä uudestaan? Ehdottomasti. Aivan mahtavaa. Tiesittekö, että Konerakentajakillan vuosittainen sisäänotto on noin 120 fuksia? Siinä on aika hyvä määrä fuksia, jotka sitten täällä joka vuosi perinteikkäästi vuoden jälkeen kastetaan teekkareiksi. Jos olette joskus ihmetellyt, mitä konerakentajakiltalaiset opiskelee Tampereella pääaineena, niin nykyään löytyy muun muassa konesuunnittelua, lentokonetekniikkaa, lujuusoppia, tuotantoautomaatioa, mekatroniikkaa, valmistustekniikkaa, tuotantotaloutta ja tuotekehitystä. Melkoinen lista. Kaikkia aivan huippupääaineita. No, kertokaa vähän fiiliksiä nyt. Kyllähän tää on mulle nyt 3. kertaa Koskessa ja kyllä se aina on ihan yhtä lämmintä ja olihan se hauskaa, laitetaan. Kyllähän tuolla paljon aina kiva käydä ja tää on ihan pirun nättiä, on meillä. On kyllä, keli on tosiaan vimotten päällä, siitä kiitos Pekka Poudalle vielä kertaalleen. Mahtavaa! Baarikierrosta, Bommari Gamesia ja paljon ekskursioita. Eli yritysvierailuja. Kaikista suosituin tapahtuma Konerakentajakillalla on Cork Cruising, jossa perinteikkäästi lähdetään Laukontorilta laivalla merta pitkin, kunnes löydetään järvi. Aivan uskomaton cruising, kyllä kannattaa käydä kokeilemassa, jos ette usko. Siellä on kyllä äärimmäisen innokkaita fukseja nyt meidän korissa, sillä kuulostaa siltä, että kuoharit poksahtelevat jo eikä auto